Oletko koskaan miettinyt, miltä maailma näyttää 2050-luvulla? Tällä hetkellä tiede menee erittäin kovaa vauhtia eteenpäin ja monet uudet innovaatiot muuttaa meille ihan arkipäiväisiä asioita. Miltä esimerkiksi kuulostaisi valtava keinotekoinen aurinko, jonka avulla tuotetaan vetyä, jota sitten käytetään polttoaineena autoissa ja lentokoneissa? Tai sitten se, että mitä jos suurin osa hukkaenergiasta voitaisiin varastoida -196 asteiseen ilmaan ja käyttää sitten uudelleen sähkön tuotannossa. Tällä videolla, joka on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Telia Recycledin kanssa, perehdytään näihin uskomattomiin innovaatioihin. Kaikkiin asioihin ei kuitenkaan tarvita suurta tieteellistä läpimurtoa. Meillä ihmisillä on nimittäin meidän omilla valinnoilla mahdollista tehdä tästä maailmasta hieman ympäristöystävällisempi paikka. Mun paha tapa on ollut jo vuosia se, että mä haluan aina ostaa kaikista uusinta teknologiaa. Tää käy todella kalliiksi kukkarolle, kun ottaa huomioon sen, että nämä mun laitteet jää aika usein sinne kaapin perukoille pyörimään. Erityisen paha tapa mulla on päivittää puhelin joka vuosi. Viime vuonna mä teinkin päätöksen, että mä pyrin eroon kaikista mun laitteistani, joita mä en enää käytä siten, että niistä olisi jotain hyötyä vielä jollekin toiselle. Moikka, mun nimi on Petteri. Mikä puhelin sulla on käytössä? Telia Recycle tarjoaa puhelimen kierrättämiseen helpon ja hyvän ratkaisun ja antaa puhelimelle uuden elämän. Telialta sä voit nimittäin ostaa edullisen ja hyväkuntoisen kierrätetyn puhelimen, jonka toiminta on varmistettu ammattilaisen toimesta. Jos puhelimeen on tarvinnut vaihtaa osia edellisen käyttäjän jäljeltä, niin osien vaihtamiseen on käytetty laadukkaita merkkiosia. Näille kierrätetyille puhelimille sä saat vuoden takuun. Tän lisäksi sä voit viedä sun vanhat puhelimet Telia-kauppaan, jossa ne kierrätetään asianmukaisesti ja tietoturvallisesti. Tähän mä ainakin itse tartuin ja kiikutin mun vanhat puhelimeni Telia-kauppaan, jotta ne sais uuden elämän jonkun toisen käsissä. Vaikka puhelimen kierrättäminen tuntuu merkityksettömältä, niin todellisuudessa se on kaikkea muuta. Esimerkiksi 200 grammaa painavan älypuhelimen hiilijalanjälki on 79 kilogrammaa, mikä vastaa 571 ajettua kilometriä autolla. Merkittävää on se, että 80% näistä päästöistä syntyy tätä puhelinta valmistettaessa. Kierrättämällä puhelimen arvokkaat metallit saadaan kiertoon ja ympäristölle vaaralliset materiaalit hävitettyä asianmukaisesti. Fuusioenergian läpimurtoa on odotettu jo vuosikymmenten ajan. Onnistuessaan se ratkaisisi ihmisten energiaongelmat, sillä silloin olisi lähes saasteetonta energiaa tarjolla loputtomasti. Mutta mitä fuusioenergia oikein tarkoittaa? Fuusioreaktiossa kaksi tai useampia atomiytimiä yhdistyy yhdeksi atomiksi, jolloin vapautuu suuri määrä energiaa. Tämä on siis päinvastainen kuin fissioreaktio, millä nykyiset ydinvoimalat toimii. Ongelma fuusioreaktiossa on se, että sen reaktion käynnistämiseen tarvitaan aivan järjettömän korkea lämpötila, jotta aine muuttuisi plasmaksi. Maapallon olosuhteissa tämä lämpötila on noin 100 miljoonaa celsiusastetta. Tämän järjettömän kuuman plasman hallitseminen on todella vaikeaa, koska se ei saa koskettaa mihinkään. Käytännössä kaikissa fuusioreaktoreissa tätä plasmaa hallitaan magneettikenttien avulla. Näiden magneettienkin käyttö on haasteellista, koska ne pitää saada suprajohtaviksi, eli sellaisiksi, että sähkövirta kulkee siellä ilman vastusta. Ja jotta magneetit saadaan suprajohtaviksi, ne pitää jäädyttää -269 celsiusasteen lämpötilaan. Aika moista, sillä samaan aikaan sillä viereisessä reaktiokammiossa lämpötila on toi edellä mainitut 1 000 000 astetta. Fuusioreaktiossa käytetään polttoaineena vedyn raskaampia isotooppeja, deuteriumia ja tritiumia, josta sitten tässä fuusioreaktiossa muodostuu heliumia. Onnistuessaan muutamasta litrasta vettä ja yhdestä litiumakusta saadaan niin paljon energiaa, että se kattaa ihmisen energiatarpeet useiksi vuosikymmeniksi. Lohdullista on se, että vety on maailmankaikkeuden yleisin alkuaine, joten polttoaineesta ei pitäisi olla puutetta. Vuonna 2021 julkaistussa tutkimuksessa yhdysvaltalaiset tutkijat
oli onnistunut tuottamaan fuusioreaktiossa 1,3 megajoulea energiaa. Toisaalta tämän energian valmistamiseen meni 1,9 megajoulea. Vaikka toi kulutettu energiamäärä on suurempi kuin tuotettu energiamäärä, niin tämä on kuitenkin paras tulos, mihin koskaan on päästy. Tutkijat lähestyy koko ajan sitä pistettä, jossa kulutettu energia on yhtä suuri kuin tuotettu energia. Kun tämä saadaan aikaiseksi, voidaan puhua todellisesta energiavallankumouksesta. EU:n komission mukaan fuusioenergiasta saatava sähkö pitäisi saada sähköverkkoihin vuoteen 2050 mennessä. Vety on siis tärkeässä osassa fuusioreaktorin toiminnassa. Sillä on kuitenkin myös muita todella hyviä käyttökohteita. Vetyä nimittäin voitaisiin käyttää polttoaineena niin autoissa kuin vaikkapa lentokoneissakin. Käytössä vety on puhdas polttoaine, sillä esimerkiksi vedyllä toimiva polttokennoauto ei tuota käytännössä lainkaan haitallisia päästöjä. Tähän liittyy kuitenkin yksi aika merkittävä ongelma, nimittäin se, että vetyä alkuaineena on todella vähän saatavilla maapallon ilmakehästä. Vetyä voidaan kuitenkin valmistaa kemiallisesti elektrolyysillä, missä vettä hajotetaan vedyksi ja hapeksi. Tämä prosessi vie kuitenkin aivan valtavat määrät sähköä. Tutkijoilla onkin tavoitteena, että tämä elektrolyysissä käytetty sähkömäärä saataisiin suoraan auringon valosta. Tähän tarvitaan kuitenkin huomattavasti kehittyneempiä aurinkopaneeleja. Tätä odotellessa Saksan ilmailu- ja avaruuskeskus on päättänyt rakentaa valtavan keinotekoisen auringon, jota sitten käytetään energialähteenä tässä elektrolyysissä. Tämä keinoaurinko on melko kirkas, nimittäin sen tuottama valo on 10 kertaa voimakkaampaa kuin se valo, mitä auringosta tulee tänne maapallolle. Tämä tarkoittaa sitä, että jos sä menisit tähän keinoauringon läheisyyteen, sä palaisit hetkessä tuhkaksi. Nimekseen tämä keinoaurinko on saanut Sunlight. Tähän mennessä Sunlight on tullut maksaan Saksan valtiolle 3,5 miljoonaa euroa. Lisäksi se kuluttaa sähköä enemmän 4 tunnissa kuin oma kotitalo vuodessa. Onnistuessaan tämä Sunlight-projekti kuitenkin mahdollistaa sen, että tätä vetyä voitaisiin tuottaa suuria määriä sillä aikaa, kun odotetaan, että aurinkopaneelit kehittyisi tarpeeksi hyviksi. Lopullinen päämäärä tutkijoilla on se, että 100-prosenttisesti puhdasta energiaa voidaan valmistaa 100-prosenttisesti puhtaasta energialähteestä. Vihreästä energiasta tai vihreästä sähköstä on puhuttu melko paljon viimeisten vuosien aikana. Vihreä sähkö on yleisnimitys vähän tai ei lainkaan saastuttaville uusiutuville energiamuodoille. Tällaisia energiamuotoja on esimerkiksi tuulivoima, aurinkoenergia ja vesivoima. Aivan viime aikoina on alettu puhua myös sinisestä energiasta. Tätä sinistä energiaa päästään hyödyntämään sellaisissa paikoissa, missä joet laskee meriin. Tämän energian hyödyntäminen perustuu siihen, että merissä ja makeissa jokivesissä on erilaiset suolapitoisuudet. Tässä ei ole kyse mistään ihan pienestä energiamäärästä. Jos sinistä energiaa voitaisiin käyttää kaikissa jokisuistoissa, niin sähköteho olisi 2,6 terawattia. Tämä on suurin piirtein sama määrä kuin 2000 ydinvoimalaa tuottaa. Tätä voi peilata myös siihen, että tällä hetkellä maailmassa on noin 440 toimivaa ydinreaktoria. No, totuuden nimissä täytyy kuitenkin todeta se, että tuskin ihan kaikkia jokisuistoja pystytään valjastamaan energiatuotannon tarpeisiin. Miten tämä sininen energia sitten käytännössä toimii? Avainasemassa on merivedessä oleva suola natriumkloridi. Merivedessä natriumionit ja klooriionit on erillään toisistaan. No nyt sitten tämä merivesi ja tämä joesta tullut vesi erotetaan toisistaan tämmöisellä kalvolla, jonka läpi ainoastaan nämä natriumionit pääsee kulkeen. Tällöin tämän kalvon toiselle puolelle syntyy positiivinen sähkövaraus ja toiselle puolelle sitten negatiivinen sähkövaraus. Tätä jännite-eroa voidaan sitten hyödyntää kytkemällä nämä molemmat puolet elektrodeilla toisiinsa ja koko homma sitten sähköverkkoon. Tämä ei sinänsä ole mitään uutta tekniikkaa, vaan uutta tässä on tämän läpäisevän kalvon materiaali. Aikaisemmin tämä kalvo on valmistettu boorinitriitistä koostuvista nanoputkista
Tällöin ei kuitenkaan saatu tarpeeksi suurta määrää niitä natriumioneja virtaan ja syntynyt jännite oli liian pieni. Tämä johtui siitä, että niitä nanoputkia ei saatu tarpeeksi lähelle toisiaan. No tässä uudessa keksinnössä näistä nanoputkista tehtiin magneettisia päällystämällä ne positiivisilla metalliioneilla. Tällöin saatiin kalvo, jonka paksuus oli 0,0065 mm. Tässä kalvossa oli 10 miljoonaa nanoputkia 4 senttimetriä kohti. Tällä uudella kalvon materiaalilla tämä sähkön tuotanto on saatu kasvaan nelinkertaiseksi. Tämä kalvo ei ole vielä mitenkään täysin valmis ja tulevaisuudessa tätä mahdollista tuotettua sähkömäärää saadaan varmasti vielä kasvatettua. Kaikki uudet innovaatiot ei suinkaan liity energian tuottamiseen. Tärkeä tutkimuksen kohde on myös energian säilöminen. Tämä on erityisen tärkeä uusiutuvien energiavarojen kohdalla, jossa ongelmana on vähän se tuotannon epätasaisuus. Aurinkoenergian käyttö vaatii sitä, että aurinko paistaa ja tuulivoimala ei oikein toimi, jos on tyyni ilma. Toisaalta joskus energiaa syntyy myös ylitarpeiden. Tällöin ratkaisu on tämän ylimääräisen energian säilöminen. Tähän mennessä ei ole onnistuttu suunnittelemaan sellaista energiavarastoa, joka olisi kohtuuhintainen, säilöisi suuren määrän energiaa ja joka voitaisiin rakentaa käytännössä minne tahansa. Ihan hiljattain Manchesterin lähelle on kuitenkin onnistuttu rakentamaan sellainen energiavarasto, joka voisi ratkaista tämän ongelman. Tämä innovaatio perustuu niinkin eksoottiseen asiaan kuin jääkylmä ilma. Homma toimii näin. Kun sähkön tuotanto on suurempi kuin sähkön tarve, ylimääräinen energia säilytään niin sanottuun kylmäilmaenergiavarastoon. Tällä ylimääräisellä energialla ilma sitten jäähdytetään miinus 196 celsiusasteeseen, jolloin ilma muuttuu nestemäiseksi. Saatu nestemäinen jääkylmä ilma varastoidaan tämmöiseen kryotankkiin. Tässä jäähdytyksen aikana vapautunut lämpö säilytään myöhempää käyttöä varten. Kun sähköä taas tarvitaan, niin tämä jääkylmä ilma lämmitetään tuolla äsken mainitulla ylijäämälämmöllä. Tällöin muodostuu ilmavirta, joka johdetaan turbiiniin. Turbiini sitten tuottaa sähköä ja tämä sähkö sitten johdetaan taas sähköverkkoon. Tällaisella kylmäenergiavarastolla on toinenkin todella merkittävä käyttökohde. Nimittäin tätä erittäin kylmää ilmaa voidaan käyttää elintarvikkeiden kylmäsäilytykseen ja pakastamiseen. Tämä on todella merkittävä asia, sillä ruoan kylmäsäilyttäminen ja pakastaminen vie aivan järjettömästi energiaa. EU-tasolla jopa 70% kaikista elintarvikkeista jäähdytetään tai pakastetaan. Seuraavaksi hypätään tulevaisuuteen ja mietitään hieman sitä, miltä tulevaisuuden kaupunki 2050-luvulla voisi näyttää. Tulevaisuuden kaupungin rakentamisen lähtökohtana on se, että ne tuottaa ja kuluttaa optimaalisen määrän energiaa. Tässä kaupungissa suurin osa rakennusten ulkoseinistä on vuorattu aurinkopaneeleilla. Osassa niistä voi olla myös tämän lisäksi tuulivoimaloita. Kuten mä äsken kerroin, niin energian säilöminen on erittäin tärkeä asia. Tulevaisuuden kaupungissa näitä energiavarastoja voisikin olla näiden rakennusten yhteydessä. Tämän lisäksi tulevaisuuden kaupungissa on tämmöinen tekoäly, joka pyrkii jo lähtökohtaisesti tasapainottamaan sen, kuinka paljon energiaa tuotetaan ja kuinka paljon energiaa kuluu. Koska kaikki energia muuttuu lopulta lämmöksi, niin tulevaisuuden kaupungissa tämä hukkalämpö kerätään talteen. Talteen otetun lämmön avulla voidaan sitten taas pyörittää generaattoria ja näin saadaan taas uutta sähköä. Alueella, missä vuoden aikojen vaihtelu on suurta, niin kesällä myös varastoidaan lämpöä talven varalle. Kaupungeista tulee myös monessa mielessä älykkäitä. Tämä voi tarkoittaa tietysti monia asioita, mutta yksi esimerkki on se, että esimerkiksi sähköautojen lataus menee päälle ainoastaan öisin, jolloin se sähkön kulutus on muuten vähäisempää. Monessa asiassa me ollaan jo menty aika paljon tähän suuntaan. Onkin mielenkiintoista nähdä, millaisessa maailmassa me eletään 2050-luvulla. Nämä edellä mainitut innovaatiot on mainioita esimerkkejä
esimerkkejä siitä, miten ihmiset saa yhteistyöllä aikaan todella suuria asioita. Vaikka mä tai sää ei välttämättä saada aikaan ihan vastaavanlaisia tieteellisiä läpimurtoja, niin me voidaan kuitenkin kantaa kortemme kekoon tämän maapallon ja sen ympäristön hyväksi. Mä haastankin teidät tsekkaamaan teidän kaapit läpi, löytyykö sieltä vanhoja ja tarpeettomia puhelimia. Jos sellaisia löytyy, niin vie ne Telia-kauppaan ja anna niille uusi elämä. Mitä mieltä olit videosta? Kerro se tuolla kommenteissa ja me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!